tiikeri! Kuuleeko istuva ankka? Tässä Pekingin ankka. Hyvin kuuluu, viineri. Ei, Sly! Mä oon tiikeri! Ja sä olet istuva ankka! Asia selvä, siideri. Ei vaan... Unohda! Sä et ota tätä vakavasti! En niin. Hei, Bentley, tää on sun eka kerta kentällä, mut ota vähän rennommin. Jos me aiotaan päästä käsiksi Clockwork-osiin, sun pitää olla valppaana. Eli mikä on sun tilanteessa selvästi sanottuna? Mä olen päässyt kellariin. Ja mä luulen, että mä pystyn johdottamaan huoltohissin uudelleen, jos sä saat siihen sähkön turva-asemalta. Se voi kestää jonkin aikaa, mutta mä keksin jonkun tavan päästä sinne. Karmelita on taas vihainen. Se on oikeastaan aika söpö vihaisena. Entäs konstaapeli Niila? Mainitsiko se Claw Gangin vahingossa? Vai vihjasko se tahallaan? Oli miten oli, se on meidän ainoa johtolanka Clockwork-osista. Clockwork. Sitä kaivoi kateos Cooper-klaanin varasmainetta kohtaan. Onko siis väärin kutsua sitä hirviöksi? Ei, ei lainkaan. Minkälainen henkilö pysyttelee hengissä satoja vuosia, tarkoituksena poistaa maailmasta kilpailijan koko suku? Kuvittele, mikä viha sai sen päättämään vaihtaa kuolevainen ruumiinsa sieluttomaan koneistoon. Se kuitenkin onnistui. Clockwork jäi henkiin. Se sai vanhempani, ja minä jouduin orpokotiin. Juuri siellä kohtasin Bentleyn, ryhmämme aivot, ja Murrayn, sen lihakset. Muuta perhettä en ole tarvinnut. 2 vuotta sitten luulin tehneeni siitä lopun. Miten naivia ajatella, että niin helposti voisin kukistaa sellaisen vihan. Ja nyt hän on palannut. Palasina kylläkin, mutta uhka on todellinen. Ymmärtääkö Claw Gang edes, mitä he ovat varastaneet? En tiedä, mitä tulevaisuus tuo. Mutta en anna menneisyyden toistua. Thank you.
Käytin suhteita saadakseni tiedot Cloakangin paikallisesta operaattorista, Dimitristä, eräänlaisesta alamaailman julkiksesta, joka on yhtä kotonaan taidepiireissä kuin takakujien rikoksissa. Hän oli kerran intohimoinen taideopiskelija, joka kehitti omaa visionääristä tyyliään. Valitettavasti taidemaailma ei ollut valmis hänen kineettiselle estetiikalleen. Joten hän antoi mitä ne halusivat ja alkoi väärentää mestariteoksia. Hänen tapansa rangaista huonosta mausta. Nyt Dimitri pitää yöklubia länsirannalla. Jyskyttävä musiikki, valoshowt ja aavistusvaarasta houkuttelevat nuorta muotitietoista yleisöä läheltä ja kaukaa. Ja jossain täällä on piilotettuna Clockworkin pyrstösulat. En tiedä, mitä Dimitri aikoo tehdä Clockwork-osalla, mutta ne suunnitelmat tuhotaan tänä yönä.